sellainen! Ihmeen minne vauhdit. Vähän taivutella. Joo. No niin! Noniin. Tuoreimmat kuulumiset. Menikö kaikki ihan hyvin? Mun mielestä meni aika hyvin toi uloshyppy. Pysyttiin hyvin siinä kasassa ja 3 ainakin. Joo. 4 tuli mukaan sitten ja sit siinä aidottiin vähän alekkaita päällekkäin yhdessä vaiheessa. Ilmat hävisi boksi auki. Sitten me yritettiin vielä tulla kiinni siinä ja korkeus alkoi sitten niinku vähän uupumaan. Ja sitten me oltiin vielä naamakkain siinä 1600. Joo. Mä otin sut kiinni. Joo. Miten sitten purku tuli? Purkumerkki, käännös. Mä käännyin, huomasin, että mä menen ihan linjan suuntaisesti. Mut mä korjasin sen heti. Vähän lähti vappumaan, mutta sit se lähti niinku toi. Liukuko hyvin? Se on vaikea sanoa. Oliko hyvä liukuasento? Ei välttämättä. Ei välttämättä ollut. En osaa sanoa. Mutta kaikki muutenhan oli ihan hienosti. Ei siinä ollut mitään. Turvallinen hyppy, mutta toi liukuminen. Et sä niinku mihinkään liukunut. Sä käännyit ympäri ja sä käännyit ja jäit siihen. Just joo. Silloin kun tulee purkumerkki, käännetään 180. Kunnon liukuminen, ilmatila, takki auki. Kyllä mä kuitenkin tarkistin ilmatilaa siinä, että Joo. siinä on ollut ketään hyvä. No niin. Kaikki muuten ihan hienosti, mutta toi liukuminen. Joo, se liukuminen. liukuminen. Well done. Kiitos. Hyvä oli hyppy. Kiitos, hypätä Saatiin kanssanne. Oli ihan hyvä, saatiin vauhtia. Hyvä kuri oli. Hyvä kuri oli, kato kun lennettiin sitä avohaitariin. Ei otettu kiinni, vaikka oltiin niin ihan tälleen näin. Niin sit olisi niin helposti vettänyt pokeri ja lähdetty kurossa. Me lennettiin, me oltiin avohaitarissa, mutta me oltiin niin ilman ottetta. Mä huomasin, mä tulin aika lujempaa kuin muut sitten. Joo. Mä yritän niinku hupittaa siinä vähän. Joo. Lennettiin tosi kurinalaisesti. Takaakaan rimpulle. No se sattuu aina enemmän, ei siis ei kummempaa. Otetaan vaan nilkasta ja kiihdytetään vauhtia. Niin. Yhteen rahjaa, saatana. Kyllä se voiks niinku vähän ruveta laittamaan. Mielellään! Ei kuski. Onko kahvitauko? Kahvia tullaan. No, tähän vähäksi aikaa istumaan jo, että saadaan kahvi. Onneksi tätä ei ole kaivettu kauemmas. Kuinka tästä? Pääsee suihkuun. Sitten kun heitetään, eikä lasketaan käsistä irti ja sitten jaloista. Heittäkää mut yli hei. Voi kun on matalan näköistä. Muuten on. Pääsieltä siellä on vettä. Mites päin me tää tonne runtataan? Tuohon syvältä. Saadaan me tää näin päin viskaa. Haluatteko puuskuttaa? Ei tässä mitään puuskuteta. Ei. Ready, set, go! Jee! Selkälätsi! Alright. Kaste on tehty. No niin. Nyt olet lähellä sitä oikein. Kiitos. Märkää se on. Se oli ihan ilmoittava. Kyllä. Raika. Vähän porskuu tuolla noin kengissä. Minä känsät tykkää. Hyvä. Hienoa. Hän meni painavalta antaa yhtä hikisäijää. Ei ole loikaras. Ei ollut yhtään kiinni. Mikä Ei. Ai, ei ollut. Nyt tuu. Joo, en tullut.
Tää hylki yläpuolella vettäkin. Niin nopea heisto kato sinne. Niin nopea ylös tulee. Kärppää. Hiekkaa täällä käsissä. 104 jo vai? Kyllä märkätty.